Mis mun koirat on? Mitä vittuu? Mis mun koirat? Mis mun koirat on? Mitä vittuu? Mis mun koirat on? Mis mun koirat on? Mis mun koirat on? Mitä vittuu? Mis mun koirat on? Mis mun koirat on? Moro äijä! Äijä moro! Asu! Ei! Ei! Mitään väärää! Ei tehnyt mitään väärää! PVC! Mitä viikolla? Itse pinkki sieltä!